Tämän päivän on Herra tehnyt, iloitkaamme ja riemuitkaamme siitä. Kuopion tuomiokirkko on palvellut jo 200 vuotta Jumalan huoneena ja seurakunnan kotina lukuisia kuopiolaisia sukupolvia. Ja siksi sinulla on paikka tässä kirkossa ja tässä seurakunnassa aina. Silloinkin kun usko horjuu, elämä murjoo ja synti painaa. Ja ehkä juuri silloin. Mutta kaikkein parhaan, kaikkein tärkein kirkon kaunistus on seurakunta. Ihmiset. Sen tähden kehoitan kaikkia teitä seurakuntalaisia kirkkovieraita, kaikkia teitä juhlijoita, tulkaa rohkeasti ja ahkerasti näiden seinien suojaan, alttarin eteen, sanan kuuloon ja Herran pöytään. Kun ihminen kokee rukouksen todellisuuden suojatussa ja rajatussa tilassa, hänen on helpompi oivaltaa ja luottaa, että tuo sama todellisuus seuraa häntä aivan arkipäivän elämän keskellä. Siksi me tarvitsemme myös seiniä, pyhiä paikkoja, kirkkoja, uskonnollisia symboleja, rukousmattoja, säännöllistä rukouselämää. Siksi tuomiokirkkokin on seissyt tässä mäellä 200 vuotta ja toivottavasti seisoo pitkään. Se on muuttuvan maailman keskellä muistutus Jumalan pysyvästä todellisuudesta.